Mukavaa kesäpäivää kaikille. Kesäpäivää. Pussyä puistossa. Joo, Hervannasta hei. Tuolla oli ihan pieniä poikasia äsken. Tulivat ihan lähelle äsken. Vähän huono juttu, että ovat niin luottavaisia. Käyt ihan huonosti. Niin. Joku, joka ei pidä eläimistä, niin käy pian tuommoisten pienten päälle. Mutta asiaan. Asiaan tämmöstä löytyi Filmtownista. Joo. Hervantaan tuohon Duon oli tullut uusi Filmtown. Niin siellä oli tämmöstä. Ja tää on nyt niin kuin luontaista. Joo, tää oli vähän, mun mielestä vähän kallista, että se oli 1,70. No, jos sä vertaat tämän kokoiseen reppulliin, eihän se ole. Joo, no ei se silloin. Plus että Filmtown. Joo. No, mutta tämmösiä aineksia, siellä mitä se on? Kuoraanaa, siperialaista ginsengiä, sitten on milk thistle. Ei, missä teet, onkohan se pujo, mutta ei olla ihan varmoja. Sitten on sisandra ja sarsaparilla. Oo, se on hyvä, mä tykkään. Ja mutta se täällä on ihan vettä ja mehua, sokeria, limeä. Et ja sitten on luontaista kafeiinia. No, mitä sen on? Kofeiinia. Niin. Ajatus. Härä. Mutta maistetaan nyt, millaista tämä sitten on. Pussy maistuu. Niin. Ei varmaan oikeasti täältä. Toivottavasti ei. No? Tai siis toivottavasti tää ei maistu. No niin, pistäis nyt suuhun. Tässä tulee joku viina mieleen. Joo, tässä on joku semmonen viinanmaku. Tai jonkun drinksun. Siis joku siis näitä lonkkuja ylämmäs valmisutta, niin on samanlainen maku. Mutta... Tää ei muistuta mitään elkkua. Tää on ihan semmonen mausteinen juomasekoitus. Mausteinen mehu. Mehu, joo. Mehumainen jopa. Ei oo kauheasti hiilihappoakaan. Ei. Mitä annat pisteitä? En mä anna kuin 1. Mä antaisin 2/5. Tää on aika outo tää maku. Ja sitten tää on taas tätä sokeriversiota. Mulla on täällä sitten eväks tämmönen ihan perus sokeriton. Joo. Minkä mä saan nauttia sitten tästä. Joo, mutta me nautitaan kesäpäivästä ja katsellaan tipuja. Jatketaan tätä pussyilyä tässä sitten. Niin.